Syksyllä vai? Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Ai, se oli... Oliko se Savonlinnan oopperajuhlilla? Oltis me Fidelie katsomassa? On elo ihanaa. Taas tyttö lähtee juhliin. Siellä herrat odottaa. Et rahansa he pääsis tuhliin. Mä saavun keimaillen. Taas peppu pieni pyörii. Ja herrat kuolaten. Ne siinä hyörii hurraten. Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Pimpeli, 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 pom. Voinko mä aloittaa kysyä sulta yhden jutun ihan muodollisesti, vai onko sä yksin vai onko mahdollisesti suurempi